Good morning, America. Tässä takavuosina oli isokin huoli siitä, että Suomen presidentti ei pääse Valkoiseen taloon, ei ainakaan riittävän usein. No, nyt kun katsoi presidenttien Donald Trump ja Sauli Niinistö niin sanottua tiedotustilaisuutta, niin kävi kyllä mielessä, että vähempikin riittäisi. Ettei käy niin kuin Tampereella, jossa jos pikkutakki päällä kulkee liian läheltä Hakametsän jäähallia, niin joutuu Ilveksen valmentajaksi. Läpsystä vaihto vai mitä se nyt menikään? Mutta en yhtään ihmettele, että suomalaiselle medialle Niinistö tapaili tapaamisen jälkeen jotakin näin, että on ihmeen hyvä kotiin tulla taas Lasse Mortensonia. Helsingin Sanomat opasti muutama viikko sitten kansaa, että lapset ovat taakka ympäristölle ja niinhän siinä sitten kävi, että syntyvyys romahti. Ja nyt on Helsingin Sanomatkin huolissaan. Huolissaan ovat myös poliitikot, mutta jostain syystä vielä 2 vuotta sitten synnytystalkoista saarnannut pääministeri Antti Rinne on ollut kovin hiljaa. Toivottavasti lapsien valmistusmenetelmä on kuitenkin poliitikoiden tiedossa. Ehkä kuitenkin on parempi, että hallitus ei ala säätää lapsentekolakia erityistä sellaista. Muuten käy niin, että vartin hommaa menee 4 vuotta niin kuin hoitajamitoituksessa. Kokoomuksen välikysymys ei sitten yllättäen kaatanutkaan hallitusta, mutta muutoin kokoomus osoittaa kyllä jämäköitymisen merkkejä oppositiossakin. Nimittäin kokoomuksen eduskuntaryhmän media-illanvietto, joka on ammoisista ajoista asti, siis noin Paasikiven ajoista lähtien, järjestetty suomalaisella klubilla, vietiin nyt ensimmäisen kerran maailmanhistoriassa pois sieltä Senaatin torille Sofian bistroon. Syynä oli se, että suomalaisen klubin hallitus ei hyväksy naisia klubin jäseniksi ja tästä syystä muun muassa Petteri Orpo ja Kai Mykkänen ovat jo aiemmin eronneet suomalaisen klubin jäsenyydestä. Mitä vielä syksy tuokaan tullessaan ohi syyskuun läpi repaleisen lokakuun.